No niin, iltapäivää kaikille. Jussi Pihkala, opetus- ja kulttuuriministeriöstä. Teemana on VIP-verkostojen käynnistäminen. Mitä se tarkoittaa? Siitä muutama näkökulma. Koko VIP-verkostojen käynnistäminen liittyy opetusministeriön vaativan erityisen työn kehittämisryhmän ehdotuksiin syksyllä 2017. Ja taustalla tietysti dia kakkonen. Taustalla oli opetuksen järjestäjien, opettajien, huoltajärjestöjen esiin nostamat haasteet, jotka liittyivät siihen, että miten oppilaan oikeus saada perusopetusta käytännössä oikein toteutuu. Ja siihen liittyen meillä oli tiettyjä selvityksiä, eduskunnalla tehtyjä selvityksiä, mutta myöskin laillisuusvalvojien kannanottoja tähän kysymykseen. Ja tämä vaativa erityinen tuki määrällisesti tarkoittaa tämän työryhmän käsityksen mukaan noin 10 000 esi- ja perusopetuksen piirissä olevaa oppilasta. Eli sen voi suhteuttaa siihen, että meillä on erityisen tuen oppilaita yli 43 000 ja tehostetussa yli 54 000. Eli aika isosta määrästä puhutaan ja erityisen haastavasta ryhmästä. Ja kuva 3. En mene tähän käsitteeseen kovin syvällisesti. Helsingin ja Jyväskylän yliopistojen tutkijat on sitä vaativan erityisen tuen käsitettä määritelleet. Vaativaa tukea tarvitsevat lapset ja nuoret, joilla on vakavia psyykkisiä pulmia. Tämä on varmaan se uusi iso asia. Moni vaikeavammaisuus, kehitysvammaisuus ja autismin kirjo. Ja usein on kysymys näistä perusopetuslain 18 pykälän mukaisista järjestelyistä, joihin ennen tässä menee. Tämä monialaisuus, moniammatillinen yhteistyö on ihan tyypillistä näissä tilanteissa ja myöskin usein, mutta ei läheskään aina, pidennetty oppivelvollisuus. Ja kuva 4. Tämä kehittämisryhmä ehdotti nimenomaan 5 VIP-verkoston käynnistämistä. Ja ne on nyt ihan 2-3 viikkoa sitten virallisesti nimetty, eli opetusministeriö kutsui 14-16 asiantuntijaa per sote-alue, erva-alue, näihin ydinryhmiin. Eli 5 alueella nyt työskennellään. Ja näillä ydinryhmillä on vielä taustaryhmä, joka muodostuu karkeasti 100, tilanteesta riippuen 100 asiantuntijasta. Ja sitten valtakunnan ohjausryhmä ohjaa koko toimintaa. Vuoden 2020 loppuun, eli siinä vaiheessa rakenteissa tiettyjä asioita pitäisi saada rakenteisiin. Erittäin vahva kytkentä näillä VIP-verkostoilla on LAPE, lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelman myötä rakentuviin osaamis- ja tukikeskusverkostoihin, eli näihin OT-keskuksiin. Ja seuraava kuva 5. Tässä on niiden alueellisten verkostojen tehtävät. Tukea ennaltaehkäisevää moniammatillista työotetta, tukea lähikouluperiaatetta, suunnitella edistää koordinoida alueellista työtä, edistää temaattisten verkostojen syntymistä ja täydennyskoulutustarpeet ja sitten seuranta ja raportointi sinne valtakunnalliselle ryhmälle. Oikeastaan viime kädessä tässä verkostojen työssä on kyse siitä, että kuntien opetustoimi tarvii tänä päivänä tukea. Niin vaativia lapsia ja nuoria meillä on, että kaikki osaaminen pitää kerätä yhteen alueellisesti ja monialaisesti nimenomaan. Ja se tässä verkostotyössä nimenomaan korostuu. Erittäin vahva opetuksen ja soteen yhteistyö muun muassa. Ja kuva 6.
Kokosin tähän vielä näiden VIP-verkostojen, viiden verkoston, eli ydinryhmän puheenjohtajat. Eli kannattaa olla suoraan heihin yhteydessä, jos ja kun kysymyksiä ja asioita nousee. Tausalue rehtori Pirkanmaan sairaanhoitopiirin hallituksen puheenjohtaja Leena Kostiainen, Oulun yliopistollinen sairaala-alue Kajaanin sivistysjohtaja Mikko Saari, Kuopion yliopistollinen sairaala-rehtori Valjalan kuntayhtymästä Satu Varpainen ja täällä HYKSin HUSin Uudenmaan alueella oppimisen ja tuon erityisasiantuntija Tiina Erkkilä-Vahtera ja Varsinais-Suomessa Turun yliopistollinen keskussairaala konsultoiva erityisopettaja Suvi Sankinen. Ja sitten vielä melkein lopuksi kuva 7, joka havainnollistaa, en lähde sitä avaamaan sen enempää, näette nämä 5 ydinryhmää ja siellä muun muassa viitataan kansalliseen tutkimukseen, eli tähän koko prosessiin liittyy myöskin yliopistollista tutkimusta. Näin. Toivotan kaikille oikein hyvää syksyn jatkoa ja jaksamista. Kiitoksia. Joo, mä ajattelin, että voisiko sen ottaa sen aikaisemman dian, eli peruuttaa pikkusen vielä sieltä. Niin, Kuva 7. Niin, kuva 7. Joo. Vai kutonen. Otan nyt 7 on ainakin tässä tämä kokonaisuus, joka mä ajattelin, että tätä voi ehkä varmaan ja sitten myös se 6 on ne yhteystiedot oli varmaan sellainen kanssa, että jota voi ottaa vähän taaksepäin, joo. Noi oli varmaan mä ajattelin, että onko näissä joku, että mä ajattelin, että noi nimet, mutta mä ajattelin, että tuolla on varmaan toi Leena Kostiainen on Tampereen kaupungilta, Mikko Saari on varmaan, onko se Kainuu, ja sitten toi, mites toi Kuopion yliopistollisen sairaalan toi Satu Varpainen, onko se sähköposti loppuosa, osaatko Jussi sanoa? Kyllä muistaisin, että osoite on satu.varpainen@vaalijala.fi. Okei, hyvä, kiitos. Sitten toi on varmaan Tiina Erkkilä-Vahtera on hus.fi. Ja sitten toi on Suvi Sankinen on varmaan kanssa, onko se? On turku.fi. Turku.fi, joo. Kyllä. Eikö? Kajaani.fi, anteeksi, joo. Okei. Tiina Erkkilä-Vahtera järvenpää.fi. No niin, hyvä. Eli kyllä. Hyvä, joo. Olkaa tarkkana. Noin, hienoa. Kiitoksia. Okei. Ja ja sitten varmaan eikö niin, että Jussi, sun voi kääntyä sun puoleen sitten, jos haluaa tästä lisää kysyä. Ja sitten ihan selvästi tuossa kuva 7:lla niin näkyvissä oli, että osaamis- ja tukikeskustyön kanssa VIP-verkosto on tehnyt kiinteitä yhteistyötä, eikö se näin ole? Että ne on kyllä, niin suhteessa. Kyllä, ja nimenomaan jo tässä vaiheessa tilanne on se, että muistaakseni kaikilla näillä 5 alueella niin OT-keskus jäsenyys on mukana, tai jäsen tai asiantuntija on mukana tässä ydinryhmässä. No niin, ja meillä juuri äsken päättyi täällä ministeriössä järjestötapaaminen, jossa käytiin näitä ihan samoja asioita läpi, ja sovimme järjestöjen kanssa seuraavista askelmerkeistä, eli siitä, että miten järjestöt tulee mukaan näiden 5 ydinryhmän toimintaan. No niin, hyvä. Kuulostaa oikein hyvälle. Kiitoksia. Me varmaan siirrytään sitten seuraavaan kohtaan. Jussi, täällä olisi vielä yksi kysymys. Oletko vain vielä paikalla? Joo. Yhden kysymyksen ehtii ottaa jo. Itse asiassa ei ole kysymys, kommentti. Halusin esittäytyä sen verran ja Jussillekin tiedoksi, että meillä on VIP-edustus täällä oppimisohjauskeskus Valterista täällä Tampereella tänään. Eli mä oon Terhi Toikkanen oppimisohjauskeskus Valterista. Toimin siinä koordinaatioapuna tässä Taussin alueen VIP-verkostossa. Ja haluan tässä vielä nyt tiedottaa, jos jostain kunnasta tai toimijasta Taussin alueella tuntuu, että ei ole
edustusta mukana siellä VIP-verkostossa, niin tulkaa nykäiseen vaikka mua vielä tänään hihasta. Niin otetaan nimiä ylös ja lähetellään kutsuja. 20.11. Pirkanmaan alue seuraavan kerran on koolla Hämeenlinnassa. Noniin, tämä on tärkeä lisäys ja Valtarillahan on tässä todella merkittävä rooli kaikessa suhteessa ja valtarilaisia on täällä parasta aikaa runsain mitoin ja oikeastaan lounastetaan tuossa viereisessä kokoushuoneessa parasta aikaa. Hei kaikille, olen Tiina Turkia, PKS:n muutosagentti ja olisi itse asiassa kaksi nopeata kysymystä. Eli onko näissä VIP-verkostossa jäsenenä maakuntavalmistelussa olevia hankejohtajia tai valmistelijoita? Ja toinen kysymys olisi, että kuinka on ajateltu tämän tulevan OKM:n kunta-agentin rooli suhteessa näihin VIP-verkostoihin? Noita mainitsemisia jäseniä on kokoonpanossa. Nyt mulla ei valitettavasti ole sitä listausta tässä, mutta kyllä juuri noin on. Nyt toista kysymystä mä en kuullut. Toista kysymystä hän kysyi, että näiden kunta-agenttien, tulevien kunta-agenttien rooli. Mutta nyt mä katsoin, että Katja Väri-Vakka ei ole tänään paikalla. Että, mä ajattelin, että vai pystytkö sä Kristiina vai pystytkö Jussi vastaamaan? Lape asiantuntijoita joka tapauksessa on näissä kokoonpanoissa myöskin mukana. Ja nyt kun nämä 5 ydinryhmää käynnistää työnsä, niin totta kai nämä kontaktit ja verkostoituminen vielä konkretisoituu, mutta todella kun tutustutte sitten niihin kokoonpanoihin, niin huomaatte, että yllättävän laaja, monialainen kokoonpano, Lape OT, näkökulma vahvasti myöskin mukana ja Lape-agentit. Joo, joo. Hyvä, kiitoksia.